Oikein paljon tervetuloa, se on OMCraft täällä. Mä striimasin hetki sitten sitä, että mä rakensin muumilaaksoa. Mun mielestä muumilaaksossa tuli aika makea. Mutta se, mitä mä en osannut odottaa, oli kun mä esittelin tätä muumilaaksoa ja menin tänne lähimetsään. Jotain täysin odottamatonta tapahtui. Mun chatti täyttyi yhtäkkiä semmosista viesteistä, että Herobrine olisi ollut mun maailmassa. Mä mietin, että mitä ihmettä tää nyt on, että ei kai tää nyt oo totta. Aloitetaan ensin kumminkin siitä, että kuka on Herobrine. No Herobrine on alun perin tämmönen myyttinen Minecraftissa oleva hahmo. Eli useat pelaajat ovat ilmoittaneet, että he ovat nähneet heidän singleplayer-maailmassa jonkun oudon Steven, millä on valkoiset silmät. Minecraftin tekijät ei ole konfirmannut sitä, että Herobrine olisi pelissä, mutta ei myöskään ole konfirmannut, että sitä ei olisi pelissä. Ja tää Herobrinen tarina on aika kuumottava, kun mä luin siitä netistä. Herobrine nähtiin ensimmäistä kertaa joskus 2012 vuonna. Mikä tekee tästä outoa, että 2 päivää ennen Herobrinen ensi kohtaamista eräs Minecraftin deveistä, eli Minecraftin koodaajista, oli kadonnut mystisesti. Tätä koodaajaa ei olla vielä tähänkään päivään löydetty. Mikä tässä tekee mielenkiintoista on se, että Herobrine ollaan huomattu ja havaittu useamman ihmisen Minecraft-maailmoissa. Tämän ei pitäisi olla mahdollista, mutta silti jotenkin näin vain on. Puhutaan siis, että Herobrine olisi Minecraftin tekijän sielu, joka on jäänyt jumiin virtuaalikehoon. Tästä tekee vielä pelottavampaa se, kun katsomme musiikkilevyä nimeltä 11. Jos tutkimme levyn ääniraitoja, huomaamme, että siinä on Herobrine. En kuitenkaan ole ikinä uskonut haamuihin, enkä varsinkaan Herobrinen olemassa olemiseen. Olin aivan viattomasti esittelemässä minun Minecraft-maailmaani ja muumilaaksoa, jota olin rakennellut tulevaa muumivideota varten. Kuitenkin pian chatti täyttyi kuumottavista kommenteista. He olivat nähneet Herobrinen. Annan seuraavan kuvamateriaalin puhua puolestaan, mutta ennen kuin katsomme kuvamateriaalia, haluan huomauttaa, että video ei ole herkimmille ja saatat menettää yöunesi useaksi päiväksi. Katsojaa on siis varoitettu. Tykkäättekö yleensä käydä leirillä? Mä tykkään tosi paljon käydä leireillä. Mä tykkään paistaa makkaraa aina välillä silloin tällöin. Mites te? Ootteko paljon ulkona? Tuon voisi vielä laskea pelin pieneksi bugiksi, mutta ette ikinä usko mitä tapahtui, kun kävin hakemassa juotavaa. Oottakaa, hei, mä käyn juomassa hetki. Tilanne kuitenkin muuttui pian karmivaksi. Okei, mä varmaan vaan kuvittelen. Mitä täällä tapahtuu? Kerroin katsojilleni, että olin yksin serverillä, joten kyseessä ei voinut olla joku toinen pelaaja. Mä oon yksin tällä servulla, mitä te selitätte? Ei täällä voi olla muita. Okei. Okei. Ehkä metsässä on ehkä kuitenkin vähän turvallisempaa. Please. Pitää ihmettä! Tämän jälkeen tietokoneeni krässäsi. En osaa selittää.
laittakaa kommentteihin, mitä te olitte tästä mieltä. Jos sä haluat tukea tätä kanavaa ja haluat, että videoita tehdään lisää, käy kurkkaamassa meikän uudet fanituotteet. Täällä on ihan sairaan siistejä paitoja. Tää on mun lemppari ehkä tää, missä on nää OMCraft-silmät. Ja täältä saa vielä OMCraft-nallen. Mitä? Käy tsiikaa, deskissä on linkki, ja tästä QR-koodista sä pääset shoppailemaan.